Onko jo kesä? Ainakin lämpötila on kesäinen 15 astetta, mutta kyllä täällä vielä pystyy jäällä kävelemään. Ihmiset on kivasti liikkeellä. Tuosta ramppia moottoritielle ajaa koko ajan autoja. Ja kaupungin valtuustokin aloittelee tässä ihan parin viikon päästä uutta kautta. Maanantaina puolueet pääsi sopuun luottamuspaikkojen jaosta puolueiden kesken. Ja isoin uutinenhan siinä on, että Oululla on nyt kesäkuusta alkaen 6 kaupunginvaltuuston puheenjohtajaa. Se on vissiin jonkinnäköinen Suomen ennätys ainakin isoissa kaupungeissa. Ja sitä on julkisesti ihmetelty, että mihin tarvitaan 6 kaupunginvaltuuston puheenjohtajaa. No toisaalta mietitään vaikka EU:ta ja sinnehän valittiin meidän entinen pääministerimme Jyrki Katainen komission varapuheenjohtajaksi. Ja oliko, että hän on 13 varapuheenjohtaja, että osataan sitä tuolla suuressa maailmassa ja mitä isot edellä sitä pienet perässä. No tietysti sitä kommentoi poliitikot, että näin tehtiin, että saatiin sopu aikaa ja se on toki tärkeää, että politiikassa syntyy sopu ja päästään eteenpäin. Voi toivoa, että kun on näin iso porukka sitten päättämässä, niin asioita tapahtuu, se jää nähtäväksi. Se kaupungin hallituksen ydinjoukko, 13 henkilöä, on jakautunut aika ikävästi näin niin kuin perinteisten asioiden hoitamisen kannalta, että sieltä on vaikea muodostaa mitään enemmistöä. Ja siellä niin kuin kaikki on vähän niin kuin vaankieliasemassa. Että se ennakoi vähän huonoa, että saako kaupunginhallitus tehtyä päätöksiä. Ja kun siihen lisätään, että siellä on nämä 6 kaupunginvaltuuston puheenjohtajaa, isoimpien lautakuntien puheenjohtajat ja tärkeimmät virkamiehet, niin Kaleva laskeskeli eilisessä lehdessä, että siellä on 30 ihmistä kokouksissa puhumassa. Ja sitä voi itse kukainenkin miettiä, että kuinka paljon ehtii yhdessä kokouksessa käsitellä, jos siellä 30 ihmistä haluaa sanoa jokaisen asian sanan. On ollut itse erilaisissa toimielimissä, joissa on 10 henkilöä, silloin se vielä toimii. Mutta silloin täytyy kokoustekniikkaa vähän miettiä, että miten kaikki 30 pääsee vaikuttamaan, vai onko se rooli siellä kuitenkin, että näyttää kivalta, kun on sellainen status, että on kaupungin hallituksen jäsen tai kaupungin valtuuston varapuheenjohtaja. Heille se arvovalta suotakoon, jotka on kansalta sellaisen mandaatin saaneet. No omaa mandaattia en ole vielä saanut. Tänään kokoontuu Oulun demareiden kunnallisjärjestön edustajisto jakamaan SDP:lle jyvitetyt paikat. Niitä on aika vähän siihen nähden, että meillä oli 97 ehdokasta. Kaikille ei edes mitään varajäsenen paikkaa riitä, että jääpi nähtäväksi, mutta raportoin mitä tapahtuu. Täällä Hermanni Riikonen, Ojanpohja.